Mitäs noidalla nyt on mielessään? Meni sitten töihin, senkin sosiaalipummi. Makaminen käy, mut ei kelpa mitkään tuunit. Noidilla ei ole ikinä lomaa. Työvän löhöltä ja perseelle te äsin omaa. Eikä mannes laiskuttele ja antaa töille piupaut. Eikä noida kohta taas uuni tuore burnout. Se on taivu pessunassa lapseni piloille. Ei loitsi enää loitsuja, vaan antautuu iloille. Hennetin pölkäti, hillerin pölleri, hattivati vittu. Unohin mun laitsun, koska olen alia ravittu. Miten sua voitte ees nukkua niin pitkä? Tuohon ei tepsi edes taikavoimat mitkä. Jos, olkoon satamaan. Minä sulan, saatana.